Ja pelaa. Täällä on meidän joukkue. Mikäs tää on nimeltään? Ei arvi. Tässä on mun pelikaveri Pekka. En saisi kuvata. Täällä sä kuvaa silti. Hui! Sain pallon. Hui! Nyt on mies maassa. Oi ei. Oi ei. Eikä. Taas heittäminen. Joukkue yksi sai pallon meiltä, mutta kakkonen on ykkönen. Torjunta. Torjuu kaiken. Jätkä tähti pelaa omaa peliä. Ei tönimisiä, hei! Sieltä tullaan. Mitä Aapo tekee? Syöttääkö se Tiialle? Ei, koittaa yksin läpi. Mene Pekka, mene. Yrittää. Pekka on väärä pelisuunta. Pekka nyt pelaa vähän huolella. No niin, syötät se mulle. Mikä? Jatkeen väliin. Ai ei. Vai jumalauta. Pekka! Kamalaa kielenkäyttöä. Hei! No niin, Pekka, mennään tekemään maali. Tää maali. Mene maalille. Pekka, mene maalille. Hei, tee maali, tee maali. Pekka, poti maali. Läpy. Pekka, läpy. Anna läpy, tehtiin maali. Pekka, anna läpy. Läpy ja mustekala. Uusi aloitus. Hyvä, hyvä. Pekka, ota se pois. Täällä on ainakin hengästynyttä porukkaa. Pekka! Ei! Väärä poika! Älä näin kaukaa yritä! Mulla on pallo. Tällä slää. Pekka, ota! Tee maali! Väärä suunta. Miten niin väärä suunta? No tuolla on maali. Päädyssä. Ei se ole sama mistä rajasta ylipotkaisee. Jee! Maali! Lähestyn Tiiaa!